Uskokaa tai älkää, mutta Jukka on löytänyt ostettavaa Helsingin pörssistä useamman lapun verran. Käydään kurkkimassa, että mitä sieltä oikein löytyy. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka jälleen kerran keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Tänään ehkä hieman enemmän tämmöistä niin Suomi-ängleä, koska säkin oot löytänyt ostettavaa sinne salkkuun. Ja Helsingin pörssi, niin sehän on ollut ihan umpisurkea nyt tässä jo oikeastaan viimeiset pari vuotta. Että se oli heikompi kuin silloin, kun lähdettiin laskuun. Ja nyt sitten, kun muut kun on ponnahtanut ylös ja rallatellut oikeastaan tässä viimeiset puoli vuotta, niin ei Helsingin pörssi ole tehnyt oikeastaan mitään. Että oliko se niin, että se on taas tehnyt nyt jopa lokakuuta alemmat pohjat tässä ihan viime aikoina? Joo, tosiaankin Helsingin pörssi on kyllä loistanut sillä omalla surkeudellaan tänäkin vuonna. Eli viime kuussa vietettiin 2-vuotis syntymäpäiviä siitä, että milloin tämä karhumarkkina Helsingissä on alkanut, kun taas viime viikolla vietettiin syntymäpäiviä, 1-vuotis syntymäpäiviä Jenkkien härkämarkkinan alkamisesta. Eli pörssit on mennyt yllättävästi eri suuntiin, mutta kurssilasku yleensä avaa niitä pelipaikkoja ja pikkuhiljaa mun mielestä alkaa näyttää, että se Helsingin pörssikin on laskenut jo niin paljon, että ollaan todennäköisemmin niin kuin lähempänä ainakin niitä pohjia kuin missään vaiheessa aikaisemmin. Että tosiaankin yli 2 vuoden karhumarkkina alkaa olemaan jo historiallisessakin tarkastelussa aika pitkä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun se heikko momentum ja heikko sentimentti on levinnyt tuonne ikään kuin kaikkialle Helsingin pörssin osakkeisiin, niin sieltä varmaan alkaa löytymään niitä hyviä yhtiöitä, joita on painettu jo turhankin paljon alaspäin. Mutta palataan Helsingin pörssiin myöhemmin tässä jaksossa ja käydään eka katsomassa vähän, että mitä tuonne indeksipuolelle kuuluu Jenkeissä. SP500 päivägraafit, mutta nyt tällä graafilla on tämmöisiä ihmeellisiä laatikoita, mitä ei ole totuttu näkemään, niin mitäs nämä oikein tekee tällä graafilla? Joo, tosiaankin noin kuvaa noita korjausliikkeitä, joita ollaan nyt nähty tässä vuoden kestäneen härkämarkkinan aikana. Ja jännä toi symmetria näissä liikkeissä, eli noin kaikki 3 korjausliikettä, mitä ollaan nähty, niin on suurin piirtein samankokoisia, eli noin 9% ollut tähän mennessä. Ja usein markkinoilta löytyy jonkunlaista tämmöistä symmetriaa noissa liikkeissä ja niiden pituuksissa, ja tällä kertaa symmetria taas näkyy sitä kautta, että kaikki noin 3 korjausliikettä on ollut suurin piirtein yhtä syviä. Ja kun pengoin pikkasen tilastoja, niin jos katsoo kaikkia niitä vuosia, joiden aikana indeksi on tuottanut positiivisesti, niin niidenkin vuosien aikana on normaalia aina nähdä niitä korjausliikkeitä. Ja itse asiassa keskimääräinen korjausliike, se vuoden suurin korjausliike, on 11% niiden vuosien aikana, kun markkina on kuitenkin tuottanut positiivisesti. Ja pikkasen sitä enemmän sitten, jos otetaan mukaan ne vuodet, kun markkina on päätynyt jonkunlaiseen laskuun sen vuoden aikana. Eli periaatteessa nämä korjausliikkeet, mitä me ollaan nyt nähty tässä viimeisen vuoden aikana, niin ei ole edes ollut niin syviä, kun keskimäärin markkinoilla ollaan pidemmän aikavälin aikana nähty historiallisesti. Ja tietysti jokaisen pörssivuoteen kuuluu vielä ne pienemmät korjausliikkeet, ja jos katsoo vaikka niitä korjausliikkeitä, jotka on ollut 5% tai suurempia, niin niitä on itse asiassa peräti 3,4 kappaletta per vuosi, kun katsoo historiallisesti. Eli normaalia on nähdä tämmöistä selkeää aaltoilua ja heiluntaa pörssimarkkinoilla, ja tämä nyt nähty korjausliike tai tämä yleinen aaltoilu, mitä ollaan tänä vuonna nähty, niin ei ollut yhtään niin kuin poikkeuksellista rajumpaa ollenkaan. Eli tämä on ollut oikeastaan niin kuin jopa miedompaa kuin keskimääräisenä pörssivuotena. Mutta jos palataan tuon graafin analysointiin, niin tosiaankin se, mitä viime viikolla puhuttiin nimenomaan täällä viikkograafin puolella, oli se, että meillä oli muodostunut tämä hyvä ostopaineesta kertova kynttilä tänne, ja nähtiin tämä hyvä 3 kynttilän muodostelma, jossa ikään kuin jos piirretään tämmöinen vaakaviiva tähän tasolle, missä näiden kynttilöiden kehot menee, niin nähdään, että tänne jää 3 kynttilästä jonkinlainen häntä tänne alapuolelle, joka kertoo tosiaankin siitä, että ne ostajat on aktivoitunut näillä tasoilla, ja toi viime viikon kynttilä, vaikka se ei ole ollut oikeastaan ehkä kaikista nätein, mitä olisi voinut tähän 3. kynttilänä muodostua, koska tähän muodostuu jonkunlainen häntä tuonne yläpuolelle, niin kuitenkin se validoi tämän ostopaineesta kertovan kynttilän sen takia, että se sulki korkeammalle kuin mitä tämä ostopaineesta kertova kynttilä. Ja periaatteessa, jos miettii tätä kynttilää ja tätä häntää, mikä nähtiin tässä, niin joissain määrin se on samanlainen kuin tässä aikaisemman korjausliikkeen tapauksessa, että siinäkin se ensimmäinen viikkokynttilä, kun lähdettiin tuolla pohjilta, saatiin samanlainen häntä, mutta heti seuraavan viikon aikana kuitenkin noustiin sen hännenkin yläpuolelle ja jatkettiin ylöspäin. Eli en olisi turhan huolissani tuosta hännestä kuitenkaan, koska tämä on ehkä niin kuin tämä 3
kynttilän kuvio paljon voimakkaampi kuin toi yhden kynttilän häntä tuossa tapauksessa. Ja nytkin nähdään, että tämä viikko on startannut ihan nätisti, eli maanantaina jo ollaan noustu aika lähelle noita viime viikon huippuja. Ja tämä näyttää ihan hyvältä tämä kuvio, ja se validoi edelleenkin se teesiä siitä, että tämä välipohja muodostui tähän lokakuun alkuun, ja odotuksissa on useamman viikon pomppu. Toki tähän väliin voi mahtua niitä laskuviikkojakin, mutta että odotan, että mennään vielä korkeammalle kuin missä tähän mennessä ollaan käyty. Eli viime viikolla kuitenkin käytiin aika nätisti vielä korkeammalla tuon jakson kuvailun jälkeen, ja itse asiassa tämä pomppu täältä edellisen viikon pohjista oli tuommoinen 200 pistettä, eli aika hurja vahva liike, ja vaikka siihen saatiinkin perään pari punaista kynttilää, niin se tässä niin kuin kontekstissa ja tämän niin kuin koko nousun näkökulmasta on ihan täysin niin kuin normaali ja aika pienikin korjausliike alaspäin, josta taas on mahdollista taas pompata sitten niin kuin vielä korkeammalle, ja tekninenkin kuva alkaa pikkuhiljaa paranemaan, kun noustaan tänne liukuvien keskiarvojen yläpuolelle, ja sitä kautta tämä avaa vielä mahdollisuuden siihen, että nähdään jonkunlaista vahvaa liikettä tuohon vuoden loppuun mennessä. No sä oot selkeästi härkälasit tällä hetkellä päässä, mutta mitä sitten, jos tämä hinta lähteekin valuu alaspäin, niin mikä on sellainen taso, missä säkin muutut karhusemmaksi? Jos katsoo tätä vihreätä trendilinjaa, joka on piirretty nyt tuolta viime vuoden pohjista, niin nähdään, että se on ikään kuin se tärkein trendilinja, mitä itse seuraan tässä samalla, kun tämä 200 liukuva keskiarvo, joka on nouseva, niin on aika lähetä trendilinjaa. Eli käytännössä jos suljetaan näiden molempien linjojen alapuolelle, niin se alkaa kertomaan sitten siitä todennäköisyydestä, että mennäänkin uusiin pohjiin, ja jos rikotaan tuo 200 liukuva keskiarvo, niin se voi johtaa nopeeseenkin liikkeeseen alaspäin. Eli se on niin kuin se riski, ja se on se niin kuin varoitussignaali siitä, että tämä nyt nähty nousu tai alkanut nousu niin onkin feilaamassa alaspäin, mutta niin kauan ennen kuin näin tapahtuu, niin itse ette sen niin kuin longipaikkoja tässä markkinassa. Sitten jos miettii niitä muita varoitussignaaleita, niin toki täältä löytyy niin kuin heikkoutta indeksitasolla. Että jos mennään katsomaan vaikka Russell 2000-indeksiä, niin toisin kuin nämä pääindeksit, niin täällä nähtiin viime viikolla aika selkeää laskua sen alkuviikon nousun jälkeen. Eli täällä se vastustaso löytyi laskevalta 20 liukuvalta keskiarvolta, ja nähtiin isoja laskupäiviä tuossa torstaina ja perjantaina, mentiin lähelle niitä edellisiä pohjia, tehtiin hieman korkeampi pohja kuitenkin vielä, ja siten tämä indeksi näyttää niin kuin huomattavasti heikommalta, mutta annan kuitenkin hieman isomman painoarvon noille pääindekseille, ja niiden mukaan analysoin markkinan yleistä kuvaa. Mutta jos haluaa nähdä niin kuin vielä heikomman kuin mikä tämä Russell 2000-indeksi on, niin jos mennään täältä ikään kuin small capeista tuonne microcap-luokkaan, niin siellä nähdään, että itse asiassa karhumarkkina on jatkunut täällä jo, ja ollaan menty tuonne näiden tämän vuoden aikaisempien ja viime vuoden pohjien alapuolelle. Eli täällä käytännössä karhumarkkina jatkuu, ja voin sanoa, että en muista niin kuin koskaan oikeastaan historiassa, kun näitä on tutkinut, että miten isot erot näissä indekseissä on. Että Nasdaq-indeksi taisi nousta semmoinen 50% tuolta karhumarkkinan pohjista uuteen härkämarkkinaan, ja samaan aikaan niin kun tämä pienyhtiö tai microcap-yhtiöindeksi tekee uusia pohjia karhumarkkinassa vielä vuotta myöhemmin. Niin tämä on niin kuin aivan hämmästyttävän iso tämä ero tällä hetkellä näissä eri kokoluokan yrityksissä ja siinä, että miten niiden indeksit on kehittynyt, ja siten se vaikeuttaa jonkun verran yleistä markkinatulkintaa siitä, että minkä tyyppisessä markkinassa mennään ja mitkä ne todennäköisyydet on sille, että pääindeksitkin menee alaspäin tai lähtee uuteen nousuun tästä. No tämä ei siinä mielessä yllätä, että jos mietitään korkotilannetta tällä hetkellä, että totta kai näillä mikrokäpäillä, niin ne ei ehkä ihan niin vahvoja tämmöisessä korkomarkkinassa kuin sitten nämä megakäpit. Joo, tosiaankin niin kuin ollaan puhuttu, niin kauan kun korot jatkaa matkaa ylöspäin, niin osakkeet on jossain määrin paineessa, ja se paine tuntuu enemmän tuolla korkeampien yhtiöissä ja sitten niissä yhtiöissä, jotka ei tee vielä voittoa, joiden rahoitusasema on enemmän riippuvainen siitä uudesta lainarahasta ja siitä uuden lainarahan korosta ja muutenkin siitä korkojenhoitokulusta, jotka on paljon korkeampia niillä firmoilla. Eli tämä on se riski tässä markkinassa, ja nyt nähdään, että tämä korjausliike, mikä koroissa nähtiin tuon vahvan nousun jälkeen, niin sekin tälle nousevalle 20 liukuvalle taas tuli, kopsahti ja sieltä pomppasi ylöspäin jo. Eli nyt on kysymys siihen, että mennäänkö uusiin huippuihin täällä koroissa, mikä aiheuttaa sitten mahdollisesti painetta tuonne osakemarkkinoille, vai nähdäänkö jonkunlaista stabiloitumista tuolla korkomarkkinoilla, että mennään ennemminkin tässä sivuttaan jonkun aikaa. Se voisi mahdollistaa sen, että osakkeet kyllä jatkaa ylöspäin, jos vaan nämä korot ei jatka nousuaan tässä niin kuin seuraavien päivien ja viikkojen aikana.
Niin kuin viime jaksossakin sanoin, niin toi 4,8 tuntuu olevan aika tanakka vastus, että siinä on moneen kertaan käyty ja laskupainetta tuntuu löytyvän siinä sitten yläpuolella, että saa nähdä, että jos se siitä tärähtää läpi, niin voi olla, että sen jälkeen se olisi ihan herran haltuun, että saa nähdä, että mihin osakkeet sen jälkeen lähtee. Ehkä voitaisiin katsoa ARK-ETF:ää myös, sitä on kyselty ja siellähän taisi olla aika paljon niitä tappioon tekeviä firmoja, niin mä en usko, että silläkään ihan hirveän vahvasti on mennyt vai kuinka? Joo, tosiaan jos katsoo tätä isoa kuvaa, niin tämä on tämä normaali oikeastaan tämä kuplakuva, eli tämmöinen parabolinen nousu ja sen jälkeen nähdään se ensimmäinen lasku ja sen jälkeen tämä oikein karhumarkkinatappaja, eli tämä lasku, joka kestää sitten pitkään ja jatkuu syvälle, mutta kyllä tässäkin niinku periaatteessa tämä pohja näyttäisi olevan muodostumassa ja usein se pohja muodostuu sillä tavalla, että tämä ei kimpoa suoraan tästä nousuun, vaan alkaa tekemään enemmänkin korkeampia huippuja ja korkeampia pohjia. Tässä mun mielestä on niinku hyvä potentiaali sille kuitenkin. Että niin kuin näkee, niin tämä on paljon heikompi kuin nuo pääindeksit, koska ollaan tuolla 200 liukuvan keskiarvon alapuolella. Mutta itse en enää usko niin kuin uusiin karhumarkkinan pohjiin tämänkään ETF:n osalta. Ja itse asiassa nyt kun tuo 200 liukuva on kääntynyt jo pieneen nousuunkin tässä, niin tämä näyttäisi aika hyvältä, mikäli, jos ja kun tämä hinta nousee tuonne 200 liukuvan keskiarvon päälle tässä seuraavien kuukausien aikana. Siinä tapauksessa, koska nyt kun nämä molemmat liukuvat keskiarvot osoittaa alaspäin, ne itse asiassa molemmat on suurin piirtein 200 liukuvan keskiarvon tasolla siinä vaiheessa, kun tämä hinta joskus mahdollisesti pääsee sen yläpuolelle, joka tarkoittaa sitä, että nämä kaikki liukuvat keskiarvot olisi taas hinnan alapuolella silloin, ja siten se olisi niin kuin teknisesti ihan hyvän näköinen tilanne. Itse jos miettisin tämän kautta treidaamista, niin odottaisin sitä, että tämä hinta palautuisi tänne 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, koska silloin meillä olisi myös ihan järkevä stoppipaikka, eli tämä edellinen pohja tässä, ja sitä kautta voisi lähteä pelaamaan tätä. Mutta niin tämäkin kertoo siitä, että jos katsoo vaikka niin tätä korjausliikettä, mikä ollaan nähty tuolta heinäkuun lopusta ja noita prosenttilukemia, niin 27% on tultu alaspäin tällä ETF-tasolla, joka kuvaa aika monen yhtiön kurssikehitystä tässä viimeisen kuukausien aikana. Eli se on ollut kyllä syvä toi korjausliike monessa osakkeessa, jotka pääs nauttimaan siitä vahvasta noususta, mitä nähtiin tuossa alkuvuodesta tai alkukesästä oikeastaan. Viime viikon tärkein makroluku, eli inflaatio. Se oli aika lailla lankulla ja odotuksiin nähden ihan ilmeisesti suhteellisen sopiva, mutta mitä markkinat tykkäs? No tosiaankin markkinoilla nähtiin itse aika pieni liike inflaatiolukujen jälkeen, eli kuten sanoit, niin ne oli aika pitkälti odotuksia, ehkä ihan pikkasen jotkut luvut oli korkeampia kuin mitä odotettiin, mutta markkina ei tällä kertaa pelästynyt sitäkään, ja aikaisemmin tuommoinen pienikin yllätys olisi saattanut johtaa siihen, että markkina selkeästi laskee, mutta toi markkinaliike inflaatiolukujen julkaisun jälkeen ja jenkkimarkkinan avautumisen jälkeen oli tosi mieto, ja itse asiassa hieman plussan puolella, että se lasku, mikä me nähtiin torstaina sitten myöhemmin, niin johtui sitten muista seikoista. Se johtui siitä, että Jenkkien valtiolainoja 30-vuotisia laskettiin silloin illalla liikenteeseen lisää, ja itse asiassa kysyntä niille oli tosi heikkoa, joka aiheutti pientä pelkoa sitten, ja nousua siellä korkomarkkinoilla, joka laski sitten osakkeita. Että se lasku ei liittynyt noihin inflaatiolukuihin, että ne markkina otti rauhallisesti vastaan. Vaikkakin, jos katsoo ihan sitä kuukausitason lukua, eli se kuluttajahintaindeksi CPI, niin siellä hinnat nousi 0,4% kuukausitahtia ja sitten taas pohjainflaatiossa 0,3% kuukausivauhtia, mitkä on molemmat hieman liian korkeita tahteja kyllä tällä kertaa, mutta taas ja jälleen edelleenkin se asuntokustannusinflaatio näkyy siellä jälkijättöisesti ja edelleenkin yllättävän korkeana tasolla itse asiassa kuukausitason luvuissakin. Eli vieläkin niin odotetaan sitä, että kuinka pitkä se viive oikein on, että milloin niin se asuntokustannusinflaation mierontuminen viime vuoden aikana alkaa näkymään tuolla raportoiduissa luvuissa. Eli käytännössä edelleenkin, kun katsotaan niitä asumiskustannusinflaatioita näiden reaaliaikaisen datojen perusteella, riippuen vähän datan lähteestä, niin asumiskustannukset on itse asiassa laskeneet tai nousseet ihan niin kuin maltillisesti tässä viimeisen vuoden aikana, kun se luku, mikä tuolla kuluttajahintaindeksissä on tällä hetkellä on 7,2% nousua vuositasolla. Eli se on se täysin jälkijättöinen ja kertoo siitä inflaatiopiikistä, mikä nähtiin. Ja nyt seuraavien raporttien myötä pitäisi pikkuhiljaa alkaa näkymään se viive siihen toiseen suuntaan, eli nähdään kun ne kustannukset tippuu siellä ja se inflaatiopiikki jää taaksepäin. Eli tässä graafissa tosiaankin näkyy nyt toi kuluttajahintaindeksi, niin pohjainflaatio kuin toi CPI, ja tämä on nyt oikaistu
sininen noista kuvaajista sillä reaaliaikaisella asumiskustannusinflaatiolla. Eli nähdään, että se on alle tuon Fedin 2% targetin tällä hetkellä, mutta siinäkin niin kuin jonkunlainen pohjaaminen on tapahtunut ja ainakin jonkunlaista pomppua nähdään nyt. Eli se kertoo myös siitä, että jonkunlaisia inflaatiopaineita tuolla nyt jälleen on. Kysymys on vaan siitä, että kun tuo tuli niin kuin noin suoraan linjaa alaspäin tuolta, että onko tuo vaan niin kuin pomppumatkalla alaspäin, vai onko tässä niin kuin jotain syvempääkin ja pysyvämpää pientä inflaatio-ongelmaa sen suhteen, että se inflaatio jäisi hieman korkeammalle tasolle kuin mitä toivotaan. Et toki toi taso, missä nyt ollaan sillä raportoidussakin inflaatiossa, eli se 3,7%, mistä varmasti tullaan tässä seuraavan vuoden aikana alaspäin. Jos jäädään siihen 2-3% tasolle, niin voidaan kysyä, että onko se liian korkeata se inflaatio. Et se 2% targetti, niin sehän on täysin niin kuin päästä heitetty ja keksitty, että sekin on tässä vasta viimeisen 10 vuoden aikana keskuspankki edes asettanut, että se 2% on se tavoite. Aikaisemmin ei oltu sanottu sitä, että mikä se on se tarkka tavoite, että pyrittiin vaan semmoiseen niin kuin mietoon inflaatiotahtiin, joka ei ole liian hidasta, mutta ei liian nopeata. Että se 2% on niin kuin täysin ikään kuin hatusta heitetty, ja onko se 2 vai 3, niin ei luultavasti ole suurtakaan merkitystä käytännössä ja noin niin kuin talouden kannalta. Et itse asiassa tässä niin kuin nykytaloudessa, jossa niin kuin valtiolla ja kotitalouksillakin on niin kuin aika isoja velkalasteja, niin loppupeleissä se hieman sitä 2% korkeampi inflaatiotahtikin voi olla ihan hyvä siinä mielessä, että se kuitenkin ikään kuin sulattaa niitä velkoja tässä samaan aikaan se korkeampi inflaatio. Niin kunhan ostovoima pysyy vahvana, eli palkatkin nousisi sitten suurin piirtein samaa tahtia. Joo, se on tärkeä huomio, että kunhan se ostovoima ei lähde supistumaan, kuten nähtiin tuossa niin tuon vahvemman inflaatio-ongelman aikaan, vaan että niin kuin vähintäänkin palkat nousee samaan tahtiin, jolloin se ostovoima säilyy ja ennemminkin mieluummin pikkasen paranee, eli palkat nousee hieman inflaatiota kovempaa. Toivottavasti se inflaatio siis valuu jonkun verran, ehkä 3 alapuolelle, palkat nousee sitten 3 ja 4% välissä, niin se olisi varmaan semmoinen niin kuin optimitilanne tällä hetkellä tuolla taloudenkin näkökulmasta. Mutta niin kuin ylipäätänsä tuosta inflaatiosta voi sanoa, että markkina ei juurikaan niin kuin noteeraanut sitä, että taaskaan inflaatio ikään kuin vuositasolla ei laskenut ja nähtiin niin kuin jonkunlaisia inflaatiopaineita, niin se voi olla, että tämä inflaatio alkaa jäämään hieman sinne niin kuin takaosaan ja ei näyttele enää niin isoa roolia tuossa makrokeskustelussa tai siinä, että mitä osakemarkkina reagoi noihin inflaatiolukuihin. Mutta se, mihin osakemarkkina varmasti tulee reagoimaan tässä seuraavien viikkojen aikana, on sitten nämä yrityksien tulokset. Että ne on varmasti nyt niin kuin framilla ja aiheuttaneen suurempiakin liikkeitä tuolla indeksitasolla riippuen siitä, että mihin nuo tulokset osuu. Jos viime viikolla katsottiin vähän jenkin näkökulmasta, että minkälaisia yrityksiä tuolla on raportoimassa. Eli tällä viikolla tosiaankin nuo isot ja isoimmat on varmasti Tesla ja Netflixi keskiviikkona. Niin Suomen näkökulmastakin isot yritykset alkaa raportoimaan kanssa tällä viikolla. Eli torstaina on Nokia ja Nordea. Ja siellä muitakin mielenkiintoisia yhtiöitä on. Varmaan toi Kempower on monen sijoittajan suuren osasin alla tällä hetkellä. Eli se on varmaan yksi noista Helsingin pörssin parhaiten pärjänneistä yhtiöistä nyt viimeisen vuoden aikana, oikeastaan koko tämän karhumarkkinan aikana. Eli oikeastaan niin kuin tähän viikkoon asti Kempower ihan teki koko ajan vaan korkeampia huippuja, tuolla osake meni ylöspäin. Viimeisen parin päivän aikana maanantai ja tiistaina ollaan tultu 10% itse asiassa alaspäin tuolla Kempowerinkin kurssin osalta, että jonkunlaista pelkoa varmaan liittyy tuohon torstain osariin, eli että minkälaiset luvut sieltä on tulossa, kun kurssi on vaan keulinut tässä ylöspäin melkein non-stoppina pidemmän aikaa. No tähän on Suomi-yhtiöiden näkökulmasta aika näppärästi kyllä koottuna nämä kaikki firmat. Sieltä vaan katsomaan, että milloin se oma firma sitten julkistaa tuloksensa. No miten sitten Jenkkilässä? Millaisia tuloksia sieltä sopii odottaa? Näyttäisi siltä, että ollaan kääntymässä nyt takaisin kasvu-uralle. Eli kun vuositasolla tarkastellaan, niin nyt meillä on ensimmäinen vuositason tarkastelu, kun ollaan taas raportoimassa kasvavia tuloksia. Eli niin kuin ollaan puhuttu, niin kvartaalitasollahan me ollaan käännytty jo kasvuun, eli se tuloskuoppa jäi oikeastaan sinne niin kuin tämän vuoden alkuun, viime vuoden loppuun. Ja sen jälkeen ollaan nähty jo kasvavia tuloksia kvartaalitasolla, mutta nyt käännytään takaisin sitten nousuun myös tuolla vuositasolla tarkasteltuna. Odotus on tällä hetkellä, että se tulos kasvaa SP5 kohdalta 0,4%, mutta useinhan nämä tulosennusteet on sen verran alakanttia, että nämä lähes aina ylitetään. Eli voi aika turvallisesti odottaa, että nyt kun ennustetaan pientä kasvua, niin luultavasti se kasvu on hieman nopeampaa, mutta ainakin niin kuin positiivisella puolella ollaan. Ja itse asiassa mitä tämä tarkoittaa, että nyt saadaan niin kuin, uudestaan niin kuin kasvavia tuloksia, ja kun mietitään vielä neloskvartaalinkin tulosennusta tähän, niin itse asiassa mitä tänä vuonna tapahtuu, jos nämä ennusteet nyt pitää paikkansa tälle 3. ja 4. kvartaalille,
niin vuonna 2023 raportoidaan kaikki aikojen ennätystulos SP500 puolella. Eli ehkä se ei ole niin iso ihme, että osakemarkkinapohjastossa vuosi sitten ja kääntyi uuteen nousuun, kun yrityksienkin tulokset on kääntymässä jälleen uuteen nousuun ja nopeasti kaikki aikojen huippuihin tuon pienen lässähdyksen jälkeen tässä vuonna 2022. No jos kurssit on tullut alas ja tulosennusteet on taas kasvanut, sehän taas tarkoittaa sitä, että arvostuskertoimet on varmaan ainakin maltillistuneet. Joo, tosiaankin, jos katsotaan näitä globaaleja arvostuskertoimia, niin vaikka muilla mantereilla ei välttämättä mennäkään vielä sinne ennätystuloksiin, niin siellä taas sitten vastaavasti kurssit on ehkä laskenut enemmän taas kuin mitä vaikka Jenkeissä nähtiin tätä kurssilaskua. Jos katsellaan tätä kuvaajaa, niin nähdään aika hyvin, että miten nuo arvostuskertoimet tällä hetkellä asettuu eri mantereilla. Eli tosiaankin tuo vaalean sininen täppä näyttää tuonne, että missä tällä hetkellä mennään PE-kertoimissa ja toi harmaa palkki näyttää, että mikä toi on toi viimeisen 25 vuoden range, missä ollaan heiluttu PE-kertoimissa ja toi violetti taas 25 vuoden keskiarvo, niin nähdään, että oikeastaan kaikilla muilla mantereilla mennään tällä hetkellä tuon 25 vuoden keskiarvon alapuolella, kun taas Jenkeissä ollaan hieman edelleenkin sen yläpuolella, mutta kuitenkin tultu aika paljon alas tuolta oikeastaan karhumarkkinan alkamista, jota taas on kuvattu tuossa tuolla tummemman sinisellä täpällä, eli nähdään, että missä oltiin silloin, kun lähdettiin tähän karhumarkkinaan. Ja niiltä tasoilta tosiaan arvostuskertoimet on tullut alaspäin jonkun verran, ja näyttää edullisilta ihan kautta linjan. Oikeastaan tuo jenkit on ainoa, joka näyttää hieman kalliilta, mutta kuten aikaisemmin ollaan puhuttu, niin tuo SP500 suuryhtiöt on paljon kalliimmin arvostettu tällä hetkellä kuin ne pienemmät yhtiöt myös Jenkeissä. Että jos Jenkeistä katsoo niitä pienempiä yhtiöitä, mid-cap-yhtiöitä, small-cap-yhtiöitä, niin siellä taas arvostuskertoimet on selkeästi 25 vuoden keskiarvon alapuolella, että ne on niin kuin isommassa kuvassa ja globaalisti arvostuskertoimet on selkeästi aika houkuttelevalla tasolla tällä hetkellä. Että hyvä kysymys on tietysti se, että milloin tämä globaali osakemarkkinoiden lasku loppuu, mutta sanoisin, että tästäkin näkökulmasta niin voi sanoa, että ollaan enemmän siellä laskun loppupäässä kuin edes keskellä sitä laskua. Vaikka Jenkeissä ne suurimmat yhtiöt nyt tekeekin sit todennäköisesti ennätystuloksia tän ja seuraavien vuosien aikana, niin kumminkaan kaikilla firmoillahan ei mene ihan niin hyvin. Et Werneri esimerkiksi viime videolla sanoi, että Suomessakin ennätysmäärä tullut konkurssihakemuksia ja Jenkeissä saattaa myös olla tuolla 2024 puolella aikamoinen ryöpsähdys tuolla konkurssin rintamalla. Joo, tosiaankin, jos katsotaan, miten noi yrityksien korkokustannukset vertautuu siihen tulevaan kassavirtaan ja katsotaan nimenomaan sitä, että kenellä ne korkokustannukset on suuremmat kuin se tuleva kassavirta. Ja tässä nähdään nuo prosentuaaliset luvut, kun katsotaan noita erikokoisia yhtiöitä. Eli yllättäen nuo kaikista suurimmat yhtiöt on täällä matalimmassa prosenttiluvussa, missä vaan muutama prosentilla yhtiöistä korkokustannukset on suuremmat kuin se operatiivinen kassavirta. Ja kun mennään portaittain koko ajan pienempiin yhtiöihin, niin nähdään, että kun mennään tuonne 3000 suurimpaan yhtiöön, eli siellä on paljon niitä ja paljon pienempiä mukana, niin nähdään, että on itse asiassa 22%, joissa se operatiivinen kassavirta on pienempi kuin ne korkokustannukset, mikä tarkoittaa sinällänsä, että ne on niin sanottuja zombiyhtiöitä. Ja sitten nämä korkeammat korot vaikuttaa sinne pienyhtiöiden puolelle huomattavasti paljon enemmän kuin tuonne suuryhtiöihin. Ja se kyllä vaikuttaa myös siihen, että minkälaisia tuloksia ja konkurssimääriä varmaan nähdään tuossa ensi vuoden puolella, mutta toki tämäkin on sellainen asia, mikä kaikki näkee tällä hetkellä ja osaa jo tuonne markkinoille jo ainakin jossain määrin hinnoitella, että tämä ei sinällänsä varmasti tule mitenkään yllätyksenä, koska tämä on ikään kuin tiedossa oleva asia. Ja varmasti yksi niistä kaikista selittävimmistä asioista siihen, mistä puhuttiin myös siellä graafien puolella, eli just se, että minkä takia nämä pienyhtiöindeksit menee alaspäin samaan aikaan, kun nämä suuryhtiöindeksit menee ylöspäin. No sitten nivotaan markkinakatsaus taas tähän Master Slidelle, ja ilmeisesti Powellkin on puhumassa tällä viikolla jollain foorumilla. Joo, tosiaankin nimenomaan foorumilla vaan, eli ei ole mikään tämmöinen keskuspankin virallinen tilaisuus, mutta tämä on siinä mielessä tämä puhe ehkä tärkeä, jos Powell haluaa vinkata jotain, koska tämä on viimeinen puhe ennen sitten 2 viikon päästä nähtävää ohjauskorkopäätöstä, jolloin ohjauskorkoa ei odota nostettavan, mutta nyt tässä viimeisten viikkojen aikana ja jota oikeastaan on viimeisen niin kuin virallisen keskuspankin lehdistötilaisuuden jälkeen, nämä osa keskuspankkireista on tullut ulos ja sanonut, että tämä noussut korkotaso nimenomaan siellä pitkässä päässä on tehnyt osan ikään kuin heidän työstään ja tästä kiristystyöstään, että ehkä sitä korkoa ei tarvitsekaan nostaa enää tämän vuoden aikana. Ja nyt Powell ei ole sitä vielä sanonut, joten nyt odotetaan, että sanooko Powell myös sen torstaina, että ehkä sitä korkoa ei enää tarvitsekaan nostaa, niin se on niin kuin huomionarvosta tuossa torstain Powellin puheessa. Ja sen jälkeen vasta sitten 2 viikon päästä keskiviikkona on tosiaankin se seuraava kaikista tärkein makrojulkistus, mikä on se ohjauskorkopäätös ja nimenomaan se lehdistötilaisuus, missä sitten taas puhutaan siitä tulevaisuudesta ja siitä, että miten nähdään se korkojen nostotarve tämän vuoden aikana ja oikeastaan ensi vuoden aikana myös.
Mutta sitten Suomi mainittu kommenttiosiossa on hirveästi pyydetty, että voitaisiko katsoa myös Helsingin pörssiä, ja tässä sitten tulee ainakin jonkin kokoisen tuutin täydeltä. Eli mitä sä oot meille tänään kehitellyt, Jukka? No mennään suoraan katsomaan tuonne graafien puolelle, että mitä se näyttää. Eli Helsingin pörssin hintaindeksi, eli tässä ei ole osinkoja otettu ollenkaan huomioon, ja tosiaan 5.10. tähän noin uudet pohjat tehtiin, ja siellä on oikeastaan aika lailla samalla tasolla käyty kuin viimeksi 2015, että on aika surullista katsottavaa, että jos ihan pelkästään Helsingin pörssin indeksin on sijoittanut, niin tässä ei ihan hirveästi tuottoa ainakaan sen niin kuin hinnan kehityksen suhteen tullut. Joo, tosiaankin, ja vielä sitten pienemmissä yhtiöissä homma on ollut oikeastaan vähän surullisemman näköistä vielä, että jos kurkkaa sitä pienyhtiö hintaindeksiä, niin nähdään, että se näyttää vielä hieman karummalta kuin toi suuret yhtiöt mukaan ottava hintaindeksi, niin tässä nähdään, että kuinka raju toi pudotus on ollut ja kuinka pitkä ja oikeastaan tasainen tämä nyt nähty lasku tässä viimeisten kuukausien aikana on ollut, että se ei niin oikeastaan minkäänlaista pomppua on viimeisiin kuukausien nähty, ja se kyllä niin oikeastaan kuvastuukin tuolla jo keskustelupalstojen sentimentistä ja kaikesta muusta, että enää ei oikein jaksa osakkeet kiinnostaa, eikä ehkä niitä lisäpaukkuja osakkeiden ostamiseen enää löydy, ja muutenkin ehkä tuo niin pörssi keskustelu vähän hiljenee, kun kurssikehitys näyttää tältä. Eli tosiaankin aletaan olla siinä aika hyvässä vaiheessa karhumarkkinaa siinä näkökulmassa, että silloin kun ketään ei enää kiinnosta edes osakesijoittaminen tai ainakaan enää uskalla tehdä uusia ostoja, niin silloin mua alkaa kiinnostamaan ainakin. Et jos palataan sinne päähintaindeksin graafille ja katsotaan tosiaankin, että kuinka kauan tämä lasku on kestänyt, niin tosiaankin toi huippu tehtiin tuossa vuonna 2021 6. päivä syyskuuta, eli tässä on nyt tuommoinen 2 vuotta ja vähän yli 1 kuukausi lasketeltu käytännössä alaspäin. Ja kuten tuossa introssa mainitsin, niin yli 2 vuoden laskumarkkina alkaa olemaan jo aikamoinen poikkeus tuolla osakemarkkinoilla, ja siten se alkaa kuvastamaan sitä, että niin kuin se todennäköisyydet noin niin kuin historiaa tarkastellen alkaa olemaan sen puolella, että aletaan olemaan ennemminkin niin kuin hyvin loppuvaiheessa sitä karhumarkkinaa, kun että ainakaan on niin kuin historiallisen datan perusteella olisi hirveästi enää laskua jäljellä, ainakaan todennäköisyyksiä sille, että lasketaan enää. Että aina voi tulla se ensimmäinen kerta, kun se laskumarkkina kestää 5 vuotta, mutta mikä sen todennäköisyys on, niin sitä voi sitten jokainen arvioida itsekseen. Mutta mun mielestä niin kun, tämä alkaa näyttää aika houkuttelevalta, mutta tämmöisessä niin kun pitkässä laskussa, jos tullaan alaspäin, niin on vaikea noin niin kun teknisenkään analyysin näkökulmasta ehkä niin kuin miettiä sitä, että mikä se on se oikea taso, vaan ehkä ennemminkin tälleen niin kuin tilastojenkin kautta miettiä, että kuinka paljon ollaan laskettu ja kuinka pitkään ollaan laskettu ja niin kuin mikä se todennäköisyys sille, että se lasku enää tästä hirveästi jatkuu pidemmälle. Et toki jos Jenkeissä vaikka nähdään, että tulisikin taantuma ja Jenki-indeksit laskisi ensi vuoden aikana selkeästi useita 10%, niin varmaan se jollain tavalla vaikuttaa myös tänne Helsinkiin, mutta oma näkemys on se, että Jenkeissäkin se pohja tehtiin silloin jo vuosi sitten, ja nyt tehdään jonkunlaista korkeampaa pohjaa Jenkeissä, mikä myös avaisi mahdollista sille, että Suomessakin tämä indeksi jossain vaiheessa, jolle jo viime viikkojen aikana on kääntynyt siihen uuteen nousumarkkinaan. No sä olit ainakin nyt uskaltautunut vähän niin kuin kastaa varpaita veteen, että sä olit joitain Suomi-lappuja ottanut salkkuun, niin mistä syystä näin on käynyt? Onko näissä osakkeissa nimenomaan jotenkin teknisen näkökulman kannalta jotenkin hyviä paikkoja, koska siis ainakaan mun silmään tämä Helsingin pörssin hintaindeksi ei näytä hirveän hyvältä. Joo, ehdottomasti tämä ei ole nyt välttämättä niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta se niin kuin, että se olisi antanut mitään niin kuin signaalia siitä, että se pohja olisi tullut, vaan tämä on ihan puhtaasti sitä kautta, että niin kuin näiden yhtiöiden fundamenttejakin seuranneena ja arvostustason kehitystä seuranneena, karhumarkkinan pituutta niin kuin tutkineena ja niin kuin tilastollisesta näkökulmasta itse oletan, että ollaan niin kuin ennemminkin hyvin lähellä niitä pohjia, eikä sitä laskuvaraa välttämättä ole enää niin paljon. Okei, joku saattaa sanoa, että eikö ole järkevämpää odottaa sitä, että nähdään jonkunlainen käänne siellä indekseissä. Mutta kysymys siinä on aina se, että mikä se käänne oikein on. Että paljon pitää niin kuin nousta, että se käänne ollaan oikeasti nähty. Et Helsingin pörssikin tuossa viimeisen 2 vuoden aikana on 2 kertaa noussut noin 20%. Että jos niin kuin olisi miettinyt, että jotta ollaan nähty käänne, niin eikö silloin olisi niin kuin niillä kerroilla todennut, että käänne ollaan nähty, mikä
olisi johtanut siihen, että silloin olisi tullut ostaneeksi 20% nousun jälkeen ja hinnat on sen jälkeen vaan jatkanut laskua uusiin pohjiin ja olisi niin kuin kärsinyt aika isot tappiot siinä. Et mun mielestä nyt ollaan niin lähellä niitä pohjia, että on todennäköisempää, kun ollaan täällä niin kuin tälläkin hetkellä ihan pohjien tuntumassa, että niin kuin on parempi aika jopa ostaa nytten laskeviin kursseihin, kun odottaa sitä, että ollaan nähty selkeä käänne, eli ikään kuin missaisi sen potentiaalisen nousun alun tässä, jos vaan odottaa sitä jonkunlaista käännettä tuolla. Ja se käänne tulee osakekursseissa yleensä aina paljon, niin kuin se tulee tuolla taloudessa tai tuolla yrityksien tuloksissa, että pörssi ennakoi aina sen, eli sitä ei ainakaan kannata jäädä odottamaan, että se tuloskäänne ja se talouden käänne näkyy tuolla pörssien puolella. Koska nimenomaan usein se vahvin nousu sieltä pohjilta kursseissa tapahtuu just silloin, kun kaikki näyttää vielä kaikista huonoimmalta ja kukaan ei halua ostaa osakkeita ja sentimentti on huono, niin kuin äsken tuossa puhuttiin. Mutta mä oon tosiaankin nyt 3 osaketta ostanut tuonne salkkuun ja hajautin sen sillä tavalla, että ostin aika pieniä positioita, mikä mahdollistaa sen, että nämä positiot on vielä mahdollista tuplata, jos toi kurssilasku jatkuu tässä niin kuin seuraavien kuukausien aikana. Ja ne osakkeet on Admicom, Talenom ja Revenia. Ne on tuommoisia suosittuja osakkeita ollut yksityissijoittajien keskuudessa tässä viime vuosina, ja ne on semmoisia yhtiöitä, jotka on näyttänyt, että ne pystyy aika hyvään kannattavaan kasvuun. Ja ehkä tärkeintä niin kuin tässäkin tilanteessa, että vaikka talousympäristö on hieman heikompi, niin ne on semmoisia yhtiöitä, jotka pystyy edelleenkin tekemään tulosta tässä ympäristössä. Että näitä 3 yhtiöä ei ole nyt valittu vaan sen takia, että nämä olisi laskenut eniten, ja nämä on itse kaikki laskenut yli 70% tuolta huipusta, eli se on niin kuin hurja tasokorjaus, ja sen takia, koska nämä on ollut niin kuin hyviä yhtiöitä ennen tätä kurssilaskua, niin uskon, että tämä niin kuin operatiivinen toiminta ja niin kuin positiivinen tulevaisuus näillä yhtiöillä on kaikilla, että nämä ei ole ainakaan välttämättä niitä ensimmäisiä käänneyhtiöitä siihen niin negatiiviseen suuntaan. Ja nämä kaikki 3 löytyy itse asiassa myös tuolta Inderesin mallisalkusta, ja he on niin kuin poiminut nämä kolme sinne mallisalkkuun tietysti sen takia, että he uskoo näihin yhtiöihin ja siihen operatiiviseen toimintaan pitkässä juoksussa. Ja tämä niin kuin nyt tapahtunut useamman vuoden kurssilasku vaan avaa sitten potentiaalisia ostopaikkoja hyötyä siitä mahdollisesta tulevaisuuden kasvusta. Ja vaikka niin kuin Admicom, jos katsoo, niin se on ehkä niin kuin ensimmäinen näistä osakkeista, jotka kääntyi niin kuin laskuun, ja tammikuussa 2021 on tuo käännös käytännössä näkyvissä tuolla, milloin huippu tehtiin, mikä tarkoittaa sitä, että 2,5 kuukauden päästä tämä osake on laskenut 3 vuotta putkeen. Eli todennäköisesti nämä yhtiöt on ihan hyviä sijoituksia jotenkin vähänkin pidemmällä aikavälillä, jos vaan niin kuin yhtään se operatiivinen suoritustaso on samalla tasolla kuin mikä se historiassa on ollut, ja ei ole mitään merkkejä välttämättä siitä, että miksi näin ei olisi, kunhan vaan niin kuin ajat taloudessa niin kuin kääntyy vähän parempaan suuntaan. Ja nyt mä avasin nämä 3 riviä tuonne omaan salkkuunkin vähän niin kuin viestittääkseni siitä, että nyt on mun mielestä niin kuin ihan järkevä aika miettiä sitä niin kuin Helsingin pörssiin sijoittamistakin. Jos vaikka sattuu olemaan semmoinen salkku, että se on ollut lähinnä vaikka jenkkipainoa, niin toi Helsingin pörssi alkaa näyttämään mun mielestä nyt niin kuin houkuttelevalta, että sitä painoa ainakin voi miettiä, että kannattaako Helsingin pörssiinkin jotain sitä sijoittaa. Et ei varmasti niin kuin kannata sinnekään mennä all in, vaan se hajauttaminen niin kuin globaalisti on järkevää, mutta jos sattuu olemaan semmoinen salkku, että se Suomi-paino on ollut aika pieni, niin tämä alkaa näyttämään mun mielestä siltä, että se pohja alkaa olemaan aika lähellä täällä Helsingissäkin, että kannattaa tutkia niitä mielenkiintoisia yhtiöitä, jotka tekee tulosta ja on näyttänyt hyvää kasvua aikaisemminkin, niin sieltä varmaan löytyy niin kuin aika hyviä, houkuttelevia arvostuskertoimia, semmoisia arvostuskertoimia, mitä ei olla vuosiin nähty Helsingin pörssissä, koska nyt ne on oikeasti niin kuin edullisia ja silloin kannattaa enemmän olla ostamassa kuin silloin, kun ne on kaikki aikojen huipuilla ja kurssit menee vaan ylöspäin toki, mutta sitten se pitää myydä myös oikeaan aikaan, jos siitä noususyklin huipusta haluaa nauttia ja myös hyötyä, ei pelkästään niin kuin ostaa niitä silloin, kun ne menee ylöspäin, mutta sitten huomata 2 vuotta myöhemmin, että ollaan tultu 50% tai enemmän alaspäin sieltä kurssihuipulta, missä hypättiin mukaan. Viime jakso oli otsikoitu Indikaattori pohjaongintaan nimellä, ja monet ihmettelivät nyt, että mistä sä olet, Jukka, löytänyt tämmöisen indikaattorin. Se on varmaan helpointa näyttää sieltä ilmaisen TradingViewn puolelta, niin eiköhän hypätä suoraan sinne. Jos indikaattori siis tarkastelee, että kuinka moni osakkeista SP500-indeksissä on 50 liukuvan keskiarvon yläpuolella, ja se löytyy ihan kun lähtee kirjoittamaan tänne Stocks Above, ja sen jälkeen valkkaa tuolta tuon 50 liukuvan keskiarvon, ja sen jälkeen me nähdään tämä indikaattori täällä graafilla, ja me ollaan kiinnostuneita siitä, että silloin kun tämä indikaattori printtaa lukemia, jotka on alle 10, ne on yleensä niitä parhaita ostopaikkoja ollut tuolla osakemarkkinalla, ja ne on merkannut niitä selkeämpiä pohjia.
pohjia. Eli jos nyt haluaa katsoa niin kuin osakemarkkinaa tässä indikaattorin kanssa päällekkäin, niin me voidaan täältä Compare-kohdasta lisää vaikka toi SP500-indeksi tänne ja laittaa se näkyviin tänne, niin periaatteessa tästä nähdään, että kuinka nämä indeksin pohjat osuu silloin, kun tämä sininen menee tänne alle 10 arvoihin. Eli viimeksi nähtiin lokakuussa se, sitä aikaisemmin kesäkuussa ja sitä ennen täällä koronapohjassa ja sitä aikaisemmin täällä vuoden 2018-2019 vaihteessa, kun tuo sininen menee tänne alle 10, niin on ne parhaat ostopaikat. Eli tällä tavalla löytyy täältä TradingViewn puolelta tämäkin indikaattorista, voi itse tarkastella, että milloin se seuraavan kerran antaa sitten niitä signaaleita. Ja ihan hyvä pro-tippi muutenkin, että jos tämmöinen treidaaminen tai tämmöisten erilaisten indikaattorien käyttö kiinnostaa, niin tämä TradingViewn sivu, niin sehän on ilmainen käyttää, toki sillä on maksullinenkin versio, mutta ilmaisella pärjää ihan hyvin. Mä oon pärjännyt tähän asti, sä taidat siitä jotain maksaakin, mutta joka tapauksessa siellähän on kaiken näköisiä tämmöisiä indikaattoreita, ihan varmasti googlaamalla löytyy ihan hirveä lista niin kuin kaiken näköisestä mielenkiintoista, mitä tuolta voikaan löytää, joten kannattaa käydä kokeilemassa, että mitä sieltä itse tulee löydettyä. Ja kuten sanottu, niin sulla Jukka nyt on tosiaan salkussa Suomi-lappuja noin 25% painotuksella koko salkun koosta. Joo, tosiaankin Suomi-paino on nyt alettu kasvattamaan siellä ja muut on ehkä enemmän tuommoisia niin kuin trade-lappuja sitten. Siellä on osa jopa viputuotetta, osa tuommoisia yksittäisiä osakkeita. Ne on enemmän trade-mielessä. Suomi-laput on nyt niin kuin ainakin toistaiseksi salkussa ja tosiaankin mahdollisuus vielä lisätä niitä, jos toi kurssilasku jatkuu Suomen puolella. Ja katsotaan, mitä tämmöiselle lappu-holdaajalle niin sitten tapahtuu tuossa, jos noita lappuja lähtee holdailemaan, että onko ne kohta -20, -30% ja voidaan sitten ihmetellä, että miten tässä näin kävi. Mutta uskon ennemminkin siihen, että niidenkin osalta voidaan jonkunlaista tuottoa tässä saada seuraavien kuukausien aikana. Sen takia ne on tuolla salkussa. Ja muutenkin tuolla salkussa on ollut hieman tapahtumia, eli se mandatum, mistä puhuttiin viime viikolla, sitten tuli niin nopeasti tuommoinen yli 8% tuotto, että myin sen pois ja longi viputuote SP500-indeksiin taas senkin tiputin tuossa viime viikon vahvaan nousuun jo pois. Ja sitten sen jälkeen on tullut lisäytyä jotain tuonne salkkuun, esimerkiksi Shopify tuolta amerikkalaisista osakkeista ja haetaan näille sitten enemmän sitä seuraavaa pomppua tuolla indeksien puolella. Eli tosiaankin osakepaino on kasvatettu nyt lähemmäksi 100%, koska se näkemys on härkäinen tällä hetkellä, että tämä mahdollinen pieni korjausliike, mikä tässä on käynnissä, niin seuraava pomppu on kuitenkin ylöspäin ja mennään korkeammalle kuin missä viime viikolla käytiin. Ja sitten sun salkkuun, siellä heilunta jatkuu, eli viime viikolla kun oltiin tuolla yli 20%, niin nyt ollaan alle 15%. Mitä siellä on käynyt? Siellä vauhtia vaarallisia tilanteita riittää. Että jossain jaksossa joskus männä vuosina onkin sanonut, että mä tikkaan siitä, että salkku heiluu ylös ja alas hirveätä vauhtia, niin se on paljon jännittävämpää. Ja mä oon varmaan joku tämmöinen jännitysnarkkari, että pakko saada vähän jotain dopamiinia tästä heilunnasta, mutta ei mulla ole mitään siis sen kummempaa muuta tapahtunut kuin se, että uraanilaput, ne on nyt sen kovan nousun jälkeen, ne on vaan lähteneet vähän sitten korjaa takaisin alas. Tässä ollaan for the long haul ja kökötetään edelleen kyydissä ja se on hauska, miten nyt sitten tuossa kun nousun aikana ainakin X oli täynnä sitten kaikkia tämmöisiä niin kuin positiivisia, härkäisiä uraanimeemejä, niin nyt siellä on sitten tämän ihan muutaman prosentin laskun jälkeen, niin siellä on tullut jo meemejä siitä, että kuinka pitäisi lopettaa uraanisijoittaminen ja ehkä tämä oli tässä, että nyt kannattaa pistää vaan valot pois ja lähteä kotioon ja mä aion niin sentimentti muuttuu nopeasti se vaan. Se muuttuu todella nopeasti se hinnan mukana, mutta ei tässä niinku auta muu kuin kököttää vaan ja nauttia tästä kyydistä, mitä nämä laput tarjoilee. Näin tehdään. Katsotaan ensi viikolla, mitä on tapahtunut. Tehdään näin. Ja sitten taas samat vanhat tutut jutut edelleen, eli pistä peukkua, pistä kanavaa tilaukseen, jos et jostain ihmeen syystä ole sitä vieläkään tehnyt. Ja muista kommentoida. Kommentoikaa sinne jotain vaikka, että mitä te haluaisitte nähdä näissä Traders Clubin jaksoissa, koska me niin kuin tänäänkin. Me tehdään melkein mitä vaan te pyydätte. Melkein mitä vaan tehdään. Ja 200 jaksoa, sehän lähestyy, niin saattaa olla, että me siihen jotain spessua sitten keksitään. Näin tehdään. Katsellaan sitä sitten ensi kertaa. Morjes. Hyviä tradeja. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.